Aikaisemmin on ollut vähän semmoinen mentaliteetti, että ei täällä ole oikein mitään ja pakko päästä jonnekin kauemmassa jonnekin vuorille. Ja nyt kun on sitten vähän retkeilyä ja ulkoilua ja vaeltanut täällä enemmän, niin on kyllä ollut silleen löytänyt ihan uudella lailla tämän Suomen luonnon ja rakastunut tähän. Joo, me tajuttiin just, että me ei olla taidettu vielä edes esittäytyä näillä videoilla aikaisemmin ja ehkä nyt on hyvä aika sanoa, että mä oon tosiaan Markus, moikka. Mä oon Saara, moi. Joo, eilen tosiaan tultiin tänne Korouomalle. Tultiin sen verran myöhään illalla, että saatiin ihan pimeässä otsalampujen valossa sitten vaellella. Ja tällaisista maisemista sitten heräiltiin täältä Julmakallion laavulta. Se oli ihan hauska, kun ei nähnyt eilen yhtään mitään. Näki vaan mustaa tossa noin ja sitten pohti, että miltäköhän se näyttää aamulla. No, tää Korouma on siis tämmönen 30 kilometriä pitkä laakso. Tää sijaitsee Posiolla, joka on Rovaniemen ja Kuusamon puolivälissä suunnilleen. Tää on jotain vanhaa kallion ruhjevyöhykettä ja täällä on jäävutouksia, jotka on noiden jääkiipeilijöiden suosiossa kevät-talvisin. Ja tänne kannattaa tulla niitä katsomaan. Tämähän voi sitten kulkea tuolta laakson päästä päähän. Tai sitten toi parkkipaikat on siinä suunnilleen puolivälissä ja sitten siitä pystyy tehdä semmoisen noin 5 kilometrin kävelylenkin, missä näkee ne 3 suurinta jääputousta. Niin me ollaan tehty se niin kuin 2 kertaa 2 edellisen talvena ja on ollut kyllä tosi hieno. Mennään vähän edestakaisin tässä aika lähimaastoja siitä parkkipaikalta ja ajateltiin vähän tulistella ja tehdä tässä semmoinen rauhallisempi retki. Lähdin hakemaan vettä aamutoimia varten, kun tässä Julmakallion laavun vieressä jo vesipaikkaa, tai ihan vieressä jo, että sitten on muutama 100 metrin matkaa. Mutta siinä on selkeä kyltti ja kartassa näkyy semmonen puro, niin sieltä saa sitten vettä. Kuollukkapuuroa. Joo, se on mun lapsuuden lempipuuro. Okei. Okay. Se ja vispipuuro. Oho, tuli vähän pieni puuroannos. Ai voi. Oli 1 hengen annos. No, meillä on leipää onneksi. Ja jos joku on ihmetellyt, että minkä takia mulla ei ylipäätään reissattu näin paljon, niin se johtuu vain ja ainoastaan siitä, että Saara kuvaa. Mitä sä kuvaat tällä hetkellä? Retkiruokakeittokirjaa. Nämä on ollut vain ja ainoastaan kuvausmatkoja sinne, työmatkoja luontoon, tämmöisiä viikon mittaisia vaelluksia tai lyhyempiä muutaman päivän pistoja. Ollaan kannettu Saaran kuvausruokia. Voisi niitä vaellusruuiksikin, kuivatuiksi vaellusruuiksikin väittää, mutta joita me ollaan sitten mun kuvausrekvisiitan kanssa kannettu tänne metsään. Me ollaan testattu, että toimiiko ne oikeasti vaelluksella ja mitkä annosmäärät toimii ja miten ne toimii. Niin, kyllä tää on ollut tällaista field testingia, kenttätestausta. Että ei se ole sama asia testaa kotona, että onko joku riittävä annos tai miten se vaikka niin entisöityy tai onko se liian vaikea tai kaikkea muuta. Jep, mutta joo, ihan aitoa meininkiä, että kaikki retkiruuat on testattu.
Vois mennä sinne Piippukalliolle ainakin tätä yläkautta ja sieltä mennä tonne alas ja jatkaa tätä rotkoa tonne suuntaan. Joo. Kävelee minne jaksaa ja semmonen hitaampi retki. Tehdään vähän tulia lounaalla ja lounasta tulilla. Pitää toivoa, että olisi niinku puitakin, kun täällä ei ollut tässä laavulla. Jos mä luulen, että toi meidän yksi pieni kaasu ei tule riittämään mulle. Jäädään ilman ruokaa. Se on hauska mennä nyt tää sama reitti takaisinpäin, mitä eilen tultiin pilkkopimeässä, niin nyt näkee, että mitäs täällä on ollut. Eilen vaan lampun valossa, että kuoppa. Jep. Sitten kun katsoo tätä rinnettä, että on aika jyrkkää rinteen reunaa, mitä tultiin tässä ja sitten oli vielä maa märkänä, niin sanotaan näin, että sai olla aika tarkkana aina, että mihin astuu. Tästäkin vaan painettiin ohi täysin tietämättöminä, että mitä täällä on. On muuten pikkasen komea paikka. Niinku Hienoa ja näkee niinku tämän koko syksyn muutoksen, että nyt tuolla on jo ihan tommosia lehteensä tiputtaneita harmaita koivuja. Joo, nyt on lokakuun 1. päivä ja täällä on joissain puissa vielä vähän ruskaa jäljellä, mutta sitten kun tostakin kattoo tuohon alas, missä toi hoplaa, mennään tästä varovasti, ettei tiputa. Oho, siinä olikin vähän pidempi pudotus. Niin, tonne kun kattoo, niin siellä on lehtipuut ja kaikki pudottanut melkein lehtensä, niin se on vaan tommonen harmaa. Et varmaan ruska-aika on ollut tosi hieno näky. Jos miettii, että kuinka hieno se on nytkin. Tää oli vähän jännä paikka tulla eilen illalla, kun oli... Joku tää oli vielä ihan liukas. Ihan liukas, ihan märkiä noi kaikki kivet ja samoin tää. Nyt tää on vähän helpompi, kun tää ei ole märkä. Ei se kovin helppo näytä siltikään. Joo, sai kyllä astua tosi varovasti, kun tuossa oli noin tommosia kunnon lohkareita. Tuli kyllä ikävä kävelysauvoja, että ne olisi kyllä antanut lisätukea huomattavasti. On kyllä vanhan näköistä metsää täällä. Paljon just kaatuneita puita ja oikein komeita juurakoita. Varmaan täältä löytyisi tervaskantojakin.
Siinä on komia kallio. Onko tää nyt se Piippukallio nimeltään, tai kun se Piippukallio on laavaa tässä ylhäällä. Laskeudutaan tonne laakson pohjalle ja sitten lähdetään sieltä menee ilmansuuntaan, taitaa olla kaakko. Ja siihen suuntaan tätä laaksoa eteenpäin. Lounaalla meni joku monta tuntia, kun siinä vähän tulisteltiin ja sitten keitettiin vielä kahvia jälkiruuaksi ja näin, niin siinä meni useampi tunti, kello alkaa olla jo 3 ja me ollaan liikuttu tyyliin 2 kilsaa tänään. Ehkä joku 5 kilsaa vielä mennään ja sitten edetään sieltä joko tupa tai laavu. Siellä on tupakin näyttäisi olevan kartassa. Niin tää on vähän tämmönen niin nautiskelureissu, jos ne edelliset vaellukset olisit vähän sellainen, enemmän sellaisia vaelluksia. Nyt saavutaan sille ensimmäiselle jääputoukselle, tai siis niinku ensimmäiselle jääputouskohdalle, missä talven mittaan sitten muodostuu se jääputous. Alueelle meno kielletty. Kyltin takana, niin tuolla näkyy. Ehkä kuuluukin, niin tulee tommonen ihan pieni vesiputous, niin talven mittaan se sitten pikkuhiljaa kerää jäätä tohon ja siitä tulee ihan valtava. Tässä on ehkä vielä paremman kuvan siitä, että kuinka korkeasta kalliosta on kyse. Jos saara menee tuohon mittakaavaksi, niin tommonen seinämä. On tää kyllä tosi hieno näin syksylläkin. Aika lailla kevomaista fiilistä täällä taas. Ei ole monessa paikkaa Suomessa sellaista tai tällaista. Mutta joo, tää on aika lähellä Riisitunturia tai näillä suunnilla, että jos piipahtaa siellä, niin kannattaa ehdottomasti käydä täällä. On kyllä hienon näköistä. Oh. Jylhää. Tosi jylhää. Tää on Jaska Jokunen. Joo, toi on Jaska Jokunen. Se on semmonen sininen putous tuolla. Nyt tällä hetkellä keskellä mun näyttöä, niin kuuluu veden ääntä. Ja toi edellinen on ruskea ja tää on semmonen tosi sinertävä talvisi. Aivan valtavia lohkareita. Ja pieleen meni. Mikä meni pieleen? Täälläkin mammutti. Jaska Jokunen on vasta tuolla päin. Se on se viimeinen. Eli mammutti on se, mikä on sininen. Ruskea putous on ruskea. Jaska Jokunen. Kyllä se sitten keltainen.
Tämä on mielenkiintoisen oloinen silta. Hyvin kantaa. Siinä sillan perustajajäsen. Ei paljon tästä yksinkertaiseksi maks mene, paitsi että sit kun ottaa kaiteet pois, niin sitten on vielä yksinkertaisempi. Kaunista se on täälläkin. On. Vaikka onkin kaikki puut pudottanut lehteensä, niin silti on. Kaunista. Se on kiva, kun ulkoilee paljon, niin näkee kaikki vuodenajat. Ja nytkin me ollaan nähty tää syksy alusta loppuun. Täällä on tämmönen vanha uittoränni. Mikähän siitä on tukkipuuta uitettu tonne eteenpäin. Saavutaan Pajupurolle. Täällä pitäisi olla autiotupa. Ja mä luulen, että me ei ehkä jakseta, kun tässä on vielä 5 kilsaa sinne seuraavaan paikkaan, niin ei jakseta sinne asti mennä. Ehkä yövytään ihan tuvassa vaan. No nyt on kyllä. Mennään tänne GoPro-vahvuuksien pimeän kuvaamiseen. Sellainen. Tässä vesiä hakee, mutta tässä on pieni pudotus.
Joo, me tajuttiin just, että me ei olla taidettu vielä edes esittäytyä näillä videoilla aikaisemmin ja ehkä nyt on hyvä aika sanoa, että mä oon tosiaan Markus, moikka. Mä oon Saara, moi. Me ollaan ammatiltamme lääkäreitä ja tykätään tosi paljon luonnossa liikkumisesta ja no, sulla on toinenkin ammatti. Mä oon kans ruokabloggaaja. Ja mikäs se sun ruokablogi oli? Viimeistä murua myöten. Että oikeastaan sen takia on otettu kamera alun perin mukaan näille reissuille. Ja paitsi kyllä mä oon aina meidän reissuista ottanut videoita GoProlla ja tehnyt niistä sit sellaisia omaa käyttöä, semmosia kivoja muista retkiä, mutta se on ollut ihan sellaista puuhailua. No on se nyt tääkin ihan puuhailua. Mut nyt on ehkä innostunut. Niin, nyt on innostunut. Vähän semmosesta audiovisuaalisesta toteuttamisesta. Ja molemmat tykätään kuvaa silleen, että mä tykkään ottaa, tai mä otan pääasiassa GoProlla ja dronella videoita ja sit Saara kuvaa sitten sen järkkärikameralla, johon me ostettiin just uusi mikki, että saatais vähän parempaa audioa, kun se on ihan käyttökelvotonta käytännössä se, mitä tosta kamerasta tulee ulos. Ja mähän nyt oon tykännyt valokuvaa jo sieltä jostain 10-vuotiaasta lähtien ja valokuvannut tosi paljon kaikkea. Ja viime aikoina hirveästi ruokaa, mutta yhtä lailla luontoa kyllä. Joo, ja tossa itse asiassa mainittiinkin, että Saaralta on tulossa retkiruokakirja. Yhdistyy kaksi parasta asiaa, ruoka ja retkeily. Muutettiin nyt täksi talveksi Rovaniemelle, oltiin viimekin talvi asuttiin Rovaniemellä ja ollaan siis kotoisin Helsingistä. Saatiin semmoinen ajatus, että olisi kiva päästä Lappiin ja toteutettiin tää viime talvena ja muutettiin puoleksi vuodeksi Rovaniemelle ja tutustuttiin siinä yhteydessä samalla hiihtovaellukseen, johon me jäätiin ihan koukkuun, että se oli ihan huikea vaelluksen muoto, että kun on aina ajatellut, että ei voi niinku muualla kuin sulamaan aikaa ja niinku tämmöisillä siedettävillä lämpötiloilla retkeillä. Avasi ihan uuden maailman, että voi retkeillä vuoden ympäri. Ja sitten se ehkä olikin, kun asui Rovaniemellä, niin retkeilystä tuli vielä isompi osa elämää, kun oli niin helppo lähteä viikonloppuna lähelle jonnekin luontoon tai niinku eri tavalla kuitenkin kuin etelässä. Sitten jos miettii sitä, että minkä takia tai miten me ollaan niinku tutustuttu retkeilyyn, niin miten sulla on lähtenyt tää luonnossa liikkuminen? No, mä oon ollut partiossa ja sitten vanhemmat on vienyt kyllä päiväretkille ja paljon patikoitu ylipäänsä, mutta ei nyt semmoista vaellusta, mutta patikoimista kyllä paljon on ollut. Joo. Ja sitten kun mä olin yksin välivuodella, niin silloin mä oikeastaan löysin vaelluksen. Missä sä kävit vaeltaa? Missä olit välivuodella ja missä kävit vaeltaa? No mä asuin Indonesiassa sen välivuoden, mutta mä en Indonesiassa vaeltaa, mutta sitten sieltä lähdin vähän yli 8 kuukaudeksi Nepaliin, niin siellä mä vaelsin sitten. Ja ihastuin siihen nyt. Mutta itselläkin on silleen, että aika paljon erilainen toi tausta tähän niinku retkeilyyn ja vaeltamiseen, että me ei lapsuudessa ei kyllä retkeilty eikä vaellettu käytännössä laisinkaan, että on tullut ihan aikuisiällä. Tossa kun mä kävin itse asiassa Lääkiksen ekan vuoden kesällä, mä olin kanssa sattumoisin Nepalissa ja olin siellä kesän semmoisessa vapaaehtoishommissa ja siellä sen vapaaehtoispaikan pitäjä oli silleen, että ei voi tulla Nepaliin, jos ei käy vaeltamassa ja sit se niinku järkkäs sitten mulle sellaisen 3 päivän vuorivaelluksen, missä oli sitten opas mukana ja sitten kun itsellä ei ollut minkäännäköistä vaelluskokemusta ja ei ollut tietenkään varautunut tähän vaellukseen Nepalin vuoristoissa, niin sitten mulla oli farkut ja konversat jalassa ja sitten konverseissa sitten mentiin sitten siellä Nepalin vuorilla, mutta silloin kun näki ne vuoret oli vaan silleen, että wow, että siis tännekin pääsee kävelemään ja oli ihan semmonen, siis se kyllä löi ällikällä, että sit jäi ihan koukkuun siltä kerrasta, että oli silleen, että nyt on pakko kyllä tehdä tällaista lisää ja ehkä hommaa jotkut ihan vaelluskengätkin tai ne konverset ei ollut kyllä kovin mukavat vaelluksella. Ja siitä lähtien sitten me tutustuttiin niin, ja oikeastaan kaikki lomat on mennyt sitten jonkun retkeilyn tai patikoinnin tai vaelluksen merkeissä. Käytännössä melkein lähes kaikki vapaa-aika, mikä on
saatavilla, niin käytetään jossain retkeilemässä tai vaeltamassa. Ja nyt varsinkin viimeisen vuoden puolentoista aikana on vielä lisääntynyt tää Suomessa vaeltaminen, kun aikaisemmin on ollut silleen, että ollaan menty jonnekin ulkomaille. Tai käytännössä ne kaikki ulkomaan matkatkin on pyörinyt sen vaelluksen ympärillä. Et nyt tietenkin koronan takia ollaan Suomessa ja sitten on kyllä ollut silleen löytänyt ihan uudella tämän Suomen luonnon ja rakastunut tähän. Et aikaisemmin on ollut vähän semmoinen mentaliteetti, että ei täällä ole oikein mitään ja pakko päästä jonnekin kauemmas ja jonnekin vuorille. Ja sitten nyt kun on sitten vähän retkeillyt ja ulkoillut ja vaeltanut täällä enemmän, niin olen tajunnut, että ei, että tää on ihan käsittämättömän hieno maa. Ja sitten kun tää on näin pitkä maa, niin sitten miten se luonto vaihtuu sieltä etelästä pohjoiseen ja miten niin kuin joku käsivarren Lappi ja päälaen Lappi on ihan erilaisia. Ja siitä kun lähtee etelään päin, niin sitten just Saimaata ja sitten saaristo Suomi on ihan uskomattoman kaunis. Varmaan tästä eteenpäin. Niin, että kyllä jatkossakin se on. Varmasti silleen. Ja sitten se on niin paljon helpompaa tavallaan, että sitten ei muutenkaan enää sitten ehkä niin paljon muutenkaan lentelisi ja reissaisi ympäri maailmaa, mutta se on muutenkin niin paljon helpompaa, että kun Suomi on, paikat on silleen lähempänä kuin muu maailma, että on ollut kyllä kiva löytää tää Suomen luonto. Ja etenkin hiihtovaellus. Ja ruskavaellus, se on tää ruska oli ihan käsittämätön juttu mulle. Mä en koskaan ruska-aikaa vaeltanut missään. Näitä videoita on ollut kyllä tosi hauska tehdä. Itse tykkään editoinnista tosi paljon. Ja aikaisemmin tehnyt just silleen Windows Movie Makerilla. Mä taisin aluksi editoida niitä. Ja sit mä sain Saaralta GoPro 7 synttärilahjaksi. Sillä on sitten tullut otettua videoita paljon ja sitten tietenkin toi drone-hommaaminen oli ihan huikea homma. Se sai ihan käsittämättömän hienoa ihan toisesta perspektiivistä ja aina vähän jännittää kun sitä lennättää, ettei se vaan nyt putoa sieltä taivaalta taas jonnekin järveen kerran putosi. Mutta joo, mä tykkään tosta editoinnista. Niin. Ja sit mä en taas tykkää siitä color gradingista ollenkaan, mulla ei ole niinku mitään käsitystä ja että miten se värikäsittely tehdään. Ja sitten meillä on hyvä työnjako. Kun mulle se on värikäsittely on tutumpaa kuvien editoinnista, mikä käytännössä on vaan sitä värikäsittelyä. Niin sitten. Niin se on ollut hauska, hyvä työnjako sillä, että mä sitten editoin sen filmin ja sitten Saara vuoroa ja sitten Saara laittaa ne värit kuntoon. Mut joo, varmaan tässä nyt kun täällä Lapissa, kato risottokin valmistuu tässä samalla. Täällä Lapissa asutaan, niin tulee tehtyä semmosia lyhyempiä vaelluksia sit töiden ohessa. Ja on ollut kyllä kiva huomata, että noita videoita on katsottu niin paljon ja siitä on tullut kyllä tosi hyvä fiilis itselle ainakin. On sellainen tunnustus, että, että joku tykkää siitä, mitä on mistä itse tykkää tai mitä on itse saanut aikaiseksi ja silleen, hei, tästä tuli kiva video. Niin kyllähän se on kiva fiilis, että hei, että joku katsoo kans näitä, että joku muukin on ehkä sit. Kiitos siitä. Kiitos. Eiköhän niitä tuu jatkossakin lisää. Toivottavasti into säilyy. Niin, toivottavasti into säilyy. Eiköhän se säily. On ne muuten aina sitten omaksi muistoksi niiltä reissuilta. Joo. Mitä vaimo sanoo? Se on päivän paras hetki. Aamupuuro ja aamukahvi. Joo. Parasta päivässä. Ja sitten mä oon aina vähän surullinen, kun se hetki loppuu. Et vielä pitää vuorokausi taas odottaa, että saa aamupuurot. Eli päivä on pilalla jo heti aamulla, kun aamupuurot on syöty ja aamukahvit juotu. Mutta aamu on muutenkin paras hetki. On vielä energiaa täynnä ja koko päivä eessä.